Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Loppulukemat hienossa perjantai-illassa 4-0. Jypille valmentaja kommentit aloittaa kautta päävalmentaja Pekka Virta. No niin, tulos on täysin oikeutettu, että tämän hetken joukkueiden tasoero on juuri tällainen, että varsinkin päivän kuntoa jos ajatellaan ja meidän poissa vaan. Meillä oli vähän teemana se, että päästään niin kuin kuitenkin, kuka uskaltaa pelata perjantai-hippuksella täällä nuori joukkoon, niin siinä mielessä aika tärkeitä pelejä nähdä. Ja kyllä mä oon 18 pelaajan valmistautuminen 20, ihan tyytyväinen, että mun mielestä nuoriso myöten niin tultiin siihen peliin ja raikkaasti. Muutama nukkui aika hyvin, Laurila sössi siihen sitten maalin ja sitten otti jäähyn, ja sitten se oli 2-0. Se jäi niin kuin kalvomaan ja vastustaja vahvasti painoi koko ajan, että lopputulos varmaan olisi kääntynyt näin, mutta edelleen mä oon niin kuin sitä mieltä, että me haetaan. Meillä on tullut niin sanottuja vahvistuksia, mitkä ei tällä hetkellä pysty olemaan edes täyset pelaajia. Nämä illat on just semmoisia, mitkä erottaa. Tässä on pelaajia, jotka pystyy 200-300 peliä tätä SM-liigaa pelaamaan tuolla lavalla tai kotoa silloin tällöin hyvin ja sitten kulkemaan jossain jonkun pelimiehen selän takaa huoneessa toiseen, mutta nämä on tämmöisiä pelejä, kun niin kuin yhtäkään pelaaja pysty piiloutumaan niinkään ja hyvää tietoa niin kuin jatkoa ajatellen, että mitä tarkoittaa kärkijoukkoja vastaan pelata. Saatiin sitten vielä niin, että jos on itse kärkiporukoita, mitä me nyt ei olla, mutta jo ollaan oltu, niin pelien tempo ja tasoa vaan on niin kuin kovempi ja sitä suuremmalla syyllä niin kuin se ero kasvaa. Tällaiset asiat tässä vaivaa. Mä olen muutamasta pelaajasta ollut sitä mieltä, että ei pysty enää meitä auttamaan, Satilla pystyisi tätä sarjaa pelaamaan ja mä hakkaan päiväni enää sen asian suhteen, totta kai ne vaihdokset on vaikea tehdä, mutta toivottavasti nämä pelit joku muukin katsoo tai sitten keksitään niin hieno pelitapa, että tällä intensiteetillä on tässä tänäänkin nyt sitten oikein hienosti pystytty jollain kikkailulla tämä homma hoitaa, kun joka helvetin kaksi kappalus tulee käkeen. Mutta näin en mä enempää vaan saa tästä rupea innostua pikkuhiljaa, että eihän nyt kivaa ollenkaan, että meillä on paljon töitä, mutta meillä on edes 5 pelaajaa tuolla kanssa, jotka on pelannut tätä vähän miesten sarjaa, että me pystytään ehkä tuossa viimeistään tauon jälkeen niin pomppaamaan juuri erinäköisenä takaisin. Kiitos. Kiitos sitten kotijoukkueen järjestely. No jotta pysytään normin mitassa, niin mulla tulee sitten vähän lyhkäisempi. Mä oon erittäin tyytyväinen koko joukkueen suorittamiseen. Ihan jokaista miestä myöten niin hyvä peli meiltä. Mä en muuta voi sanoa. 4-0 voitto kotona perjantai-illassa, niin on tyytyväinen. Kiitos. Kysymyksiä? No Pekalle vielä tarkentava kysymys. Tuossa aika vahvoja kommentteja heitit. Haluatko tarkentaa, että mistä päin nämä kyseiset pelat löytyvät? No en mä uskalla, niin kuin sanoit, että noi oli jo vahva kommentti, että kun te voitte niitä valmentajista kommentoida ainakin 3 kertaa joukkueen perätystä, niin eihän näin nyt saa nimi sanottua pahasti kommentoida sitä, niin suuttuvat vielä perkele. No Aleksis Ahlqvist korkkasi hippokseen Kalpapaidassa, minkälaisen arvio Ahlqvist saa? No meidän paras pelaaja, se nyt ei tietty vielä ole niin hirveän iso numero, mutta kyllähän nyt hän pelasi todella hyvin, että tämä on meille, niin kuin mä sanoin, että myös tämä peli näytti semmoisia pelaajia ja maalivahtipeli muun muassa, että emme ehkä ala jää näin kaukaa, miltä nämä näytti, että meidän täytyy vaan nyt tehdä oikeat siirrot, että meillä on ihan hyvääkin porukkaa siellä paljon, ketkä osaa tätä ja pisti näytti tänään, että hän kilpaa vähän edelleen maalivahtipaikasta tai ykkös maalivahtipaikasta. No Risto, kuten tuossa sanot, niin laajalla rintamalla tänään Jypille onnistui ja kuinka paljon se nyt valmentajaa tyydyttää, että joukkueen moraali illasta toiseen näin vahvalla tasolla voittoja tulee? No, jos jääkiekosta saatavaa tyydytystä ajatellaan, niin äärimmäisen paljon. Mitäs nuo kokoonpanot, onko siellä ajateltavissa, että kenties sellaista tasaantumista alkaa tapahtumaan? No tänään oli tämmöinen keräilyharvinaisuus, että aloitettiin samalla kokoonpanolla ja lopetettiin myöskin, että se on ihan tuloksesta kiinni, että tässä on tarkoitus voittaa pelejä,
Tämä on niin yksinkertainen homma. Tässä on tarkoitus voittaa pelejä, estää vastustajan maalin tekemistä ja yrittää tehdä maaleja niin paljon kuin mahdollista siinä 60 minuutin aikana. Ja sitten kokoonpanoja sekä muita liikkeitä tehdään tätä arvomaailmaa vasten. Niin se menee, että ei se kokoonpanon vaihtelu ole mikään itse tarkoitus. Tässä ammattilaissarjassa ei ole kuin yksi itse tarkoitus, se on, että voitetaan. Onko valmentajille missä kysymyksiä? Ei. Kiitoksia valmentajille ja kaupalle. Hyvää koulua. Ja sitten tilaus jatkuu ja hetken kuluttua pelaajien Kalle Koskisen ja Jussi Makkosen kanssa. Ja lähdetään jatkamaan tilaisuutta. Kalle Koskinen tässä jo paikalla on ja Jussia vielä odotellaan. Kalle, perjantaiilla huumaan täys tupa, paikallisjännitettä ilmassa, 4-0 kotivoitto. Mites kokeneena pelaajana luonnon peli? No joo, ensinnäkin tosi mukava pelata. No se vähän erilaista kuin täys halli mukana ja tietenkin Kalpa on aina semmoinen erikoinen vastustajakin vähän. Että. Ja mun mielestä oli vauhdikasta peliä, että Kalpa oli siinä alussa paikkansa ja mahdollisuutensa, että vähän niin kuin, että me ei oltu ehkä ihan niin teräviä, mitä me oltu jossain noissa viime pelien aluissa, mutta puolustettiin kuitenkin kärsivällisesti ja hyvin ja sitten me on niin kuin tuon kärsivällisen pelin kautta me saadaan sitten tehtyä noita maalejakin ja näin se maasta käyty tuossa pikkuhiljaa. No, tempoin tuntui välillä jopa tavallistakin korvalta. Oliko se avainto oikein vai vähän? No, en osaa kommentoida, että on kyllä ihan hirveästi. Että ei se varmaan ihan hirveän kova ollut, koska mä sinne pysyin mukana kuitenkin. No, mittari se kullakin. Mennään sitten herkuttelemaan. 28 minuuttia oli pelikellossa aikaa ja Jyppi johti 2-0 ja siinä pelattiin vähän ylivoimaa ja sitten tapahtui aika hieno asia. Komea maali, kerrotko siitä? Joo, taisi olla vähän semmoinen puolittainen irtokee, kun Makolta sain siinä keskialueella vastustaja siniviivan päällä. Ja siinä oli semmoinen puolittainen 2-1 kivili oli siellä toisella puolella. Tai sitten mä ajattelin kuitenkin, että ammun. Ehkä oli vähän niin kuin tarkoituksena jopa, että se tulisi meidän pari, mutta ei tullut, vaan se meni suoraan. Ihan mukava. Otetaan sitten Jussi Makkosen kommenttia siitä tähän Kalle 3-0 maaliin. Oletko varma, että kun kiekon sait Kallelle, että verkko heilu? Totta kai kaverin pitää luottaa sen verran, mutta en usko, että noin hieno maali olisi tehnyt. Tuommoisia harvoin näkee. No sitten 4-0 ajassa 31-38 ylivoimalla ja taisi olla se bravuri paikka. Maalin edustalla lapa jäässä ja Sopaselta lapaa ja sitten alkoi tapahtua. No joo, siitä on tullut aikaisemmin tehtyä kanssa. Tuntuu, että se on semmoinen paikka, mihin kannattaa mennä ja sieltä niitä tulee. Että, mutta kaiken kaikkiaan niin muutenkin ihan hyvä peli meikin, ihan tyytyväinen. Mitäs muuten sanot pelistä kokonaisuuteen, ihan koko joukkueen tässä? Ihan loistava peli koko joukkueelta. Ei, jos voitetaan 4-0, niin mun mielestä riittää. Ja sitten lisää kysymyksiä. Kallalle kysymys. Tänään onnistui, ja kuten Makkokin tässä vähän sanoi, että laajalla rintamalla, minkälaiseen arvoon kokenut pelaajalta tälle? No totta kai sitä pitää arvostaa, että mutta se viime aikoina onnistuttu mun mielestä aika leveällä rintamalla niin kuin koko ajankin. Ja no en tiedä tuloksellisesti ehkä, mutta tässä siis maalien muodossa, mutta esimerkiksi tuo Filipin kenttä niin kuin möyryä kyllä jatkuvasti vastustajan päässä ja hankkii jäähyjä ja tänäänkin meidän ylivoima toimi niistä, vaikka 3 maalia tehty ylivoimalla. Että vaikka ei maalitilastossa ehkä miehiä enää, mutta erittäin niin kuin tärkeitä joukkueita kuitenkin. Niin voiko sanoa, että tämä nelosketju tietyllä tapaa sytyytti siinä alkuvaiheessa koko joukkueen mukaan silloin muun muassa Pesonen, vaikka ei maalimerkintöjä tai tilastomerkintöjä on, niin erittäin kovaa työtä tänäänkin. No joo, niin kuin mä sanoisin alussa, että me ei ehkä oltu ihan niin teräviä, mutta tuossa joskus aikaisemmissa kotipeleissä, niin kyllähän se oli sitten just tämä Filipin kenttä, mikä laittoi ehkä ne kovimmat rytinät siinä päälle ja sitä kautta sitten muukin porukka pääsi mukaan tuohon peliin paremmin. No Jussi, teillä Vili Sopasen kanssa löytynyt sellainen
hyvä pelaaja pari. Mites kommentoit sun ja Vili yhteistyötä? No kyllä mä tykkään pelata Vilin kanssa, että on ihan hyvin löytynyt kemiaa ja samoin myös Vemun kanssa, että ei ole valittamista. No kuten päävalmentaja tuossa sanoi, että keräily harvinaisuus tänään, että alusta loppuun asti samoilla kentällisillä, kuinka iso toive se ikään kuin pelaajalle on, että mitkä ne kaikki hyödyt on, että se kentälliset säilyy? No kyllähän se auttaa ehdottomasti, että kun kokoonpano pysyy samana loppuun asti, niin se on semmoista ehjää toimintaa koko ajan, että sitten se homma ei niin kuin repeile, että hyvä, että pystyttiin pelaamaan sitten koko ajan samalla ketjulla. Onko muita kysymyksiä? Ellei, niin kiitoksia kaikille. Tämä oli hieno kiekkojuttu.